No niin, Jarkko. Mitä kuuluu ylipäätänsä? Miten vuosi lähtenyt sun käyntiin? Sä oot sanonut joskus, että keväällä vaihtuu tää sun niinku tämmönen niinku vuosi siis viime haastattelussa. Niin. Niin, mites, onko liian aikaista kysyä, miten se vuosi on alkanut? Joo, kyllä se usein tää tammikuu on semmonen vielä, niinku, että siinä mennään niinku, aika layback. Ensinnäkin esiintyvän alan ihmisille yleensä tammikuun aika hiljainen, että silloin vielä vähän on esiintymisiä ja sitten keikkoja ja kaikkea muuta vastaavaa. Itselleni kyllä mä koen, että se on tuossa keväällä ja sitten myös semmoinen henkinen niinku semmoinen niinku vuoden vaihtuminen. Siinä vaiheessa, kun alkaa kevät tulla ja muuta, niin tulee semmoista hyvää virettä. Mutta ihan yllättävän hyvin on lähtenyt. Tässä on niinku ollut sellaisia, saanut itse semmoisia uusia alkuja asioille, että on tietyt asiat, mitä on aina halunnut toteuttaa ja viedä niitä eteenpäin, niin nyt on ehkä saanut niitä tehtyä. Että on vähän semmoinen, niinku, että muutama ihan hyvä juttu on saanut. Mulla on vähän niinku itse asiassa sama homma. Mä pystyn samaistuttamaan. Hei, mikä oli viime vuonna semmoinen, oliko jotain kohokohtaa, mitä oli edellisvuonna, tai semmoinen, mitä sä muistelet, että oli kiva, vai oliko se yleisesti vaan samanlainen vuosi kuin kaikki muutkin? No ei se samanlainen vuosi ollut kuin kaikki niin, muutkin. Niin, no ei ne ikinä kyllä tietysti. Itsellään siihen liittyy paljon, että viime vuonna oli semmoinen muutoksen vuosi, että me muutettiin lähemmäs asuun pääkaupunkiseudulle ja tälleen, niin se oli se iso muutos siinä tottua koko perheen niin uusia asioita ja muuta, mutta se oli niin kuin suurin selkeästi siinä viime vuonna ja kaikki meni hyvin ja näin ja tämmöistä, että se selkeästi väritti itsellään eniten sitä vuotta. Millaisia odotuksia sulla on tähän vuotta? Vai onko? On. Mulla on selkeästi semmoinen, että mitä mä niin kuin pistin itse tavoitteeksi tälle vuodelle on, että asioita saada maaliin, asioita, joita on niin kuin, suunnitellut. Joo. Eikä vaan jossitella, vaan tehdä niiden eteen jotain. Pitää ympärillä niitä ystäviä, jotka antaa hyvää virtaa, pitää niistä ystävistä huolta, olla itse myös niille lojaali, koska ne antaa sulle, niin muistat itse kyllä vuorovaikutteinen siitä. Kyllä. Kerää ympärillesi siis hyvää jengiä. Ne on selkeästi semmoiset niin kuin isoimmat teesit mulle, mitkä tähän vuoteen liittyy. Että, kuulostaa erittäin hyvältä. Joo. Hei, kuule, mä olen tässä nyt 2 vuotta avautteeralla esittänyt teille erinäköisiä kysymyksiä. Mäkin ollaan monta kertaa haastattelu tehty. Niin saat kuule yhden kysymyksen esittää mulle. Oli se ihan mikään vaan. Vaihdetaan kelkka tälleenpä ja se voi olla tylsä, se voi olla ihan mikä vaan. Mikä vie sua eteenpäin, mikä saa sut tekee tätä, mitä sä teet? Miksi sä teet tätä hommaa, mitä sä teet? Se on kuule hemmetin hyvä kysymys ja mä pystyn vastaa siihen, että nälkä kasvaa syödessä. Joo. Ja sit se, että on jotenkin itse pystynyt rakentamaan sen tien, missä mä nyt vaikka esimerkiksi istun täällä haastattelemassa sua. Eli Perniössä, missä mä asun 6000 ihmistä, mä aloitan podcastin, ei mulla ole minkäänlaisia suhteita mihinkään suuntaan, mä en tiedä yhtään mistään mitään. Laitan yksityisviesti ihmisille, että haluatteko tulla niin kuin vieraaksi. Sitten tietyt asiat johti toiseen, mä pääsin jopa näyttelemään ja näin poispäin. Niin se on jotenkin silleen, niin kuin mikä on tuonut tosi semmoisen, niin kuin, onko mä vielä täyttänyt mittani, mun mielestä en tällä no, kuulostaa hienolle. Mä heitän sulle yhden haasteen. Kerro. Me ollaan juteltu tästä monesti aikaisemminkin. Et sun pitäisi tehdä kesällä mun kanssa haasteesi. Ja nyt mä heitän sulle haasteen. No niin. Kesällä kyllä veneen kannalle tekemästä haastattelua. Se on sovittu. Hyvä. Sovittu. Me palataan yksityiskohtia aikatauluihin myöhemmin, mutta me tehdään ehdottomasti. Näin se on julkisesti sovittu, ja, mitä tästä enää karkuun päästä. Ja ei yhtäkään haastattelua ilman venekeskustelua. Kuinka paljon odotat, että pääset ottamaan sitä talvitelulta pois? Sanotaan näin, että nyt on kohtuullisen surkea talvi, niin kyllä sitä odottaa, että kevättä alkaisi aikaisia pääsisi ottaa veneen. Mulla on vähän muutakin urakkaa tuossa keväällä toki. Tulevana keväänä on niin kuin talonmaalaus, jos tarkoitus suorittaa ja näin, että se saattaa olla vähän lyhyempi, mutta totta kai vesille pääsyä odottaa. Tiedätkö mitä? Mulla oli suunnitella, että mä olisin tuonut sun suklaakonveerin, mutta jumalauta mä unohdin sen. Täytyy sitten kesällä sitten niin auringossa mukavasti sulaa. Mutta voin luvata, söin jouluna suklaakonvehteja ja paljon. Meni paljon. Ei, mutta ei se väärin ole, niin se pitää. Hei Jarkko, kiitos todella paljon haastattelusta. Kiitti. Ilo ja kunnia aina. Loistavaa, tää on mahtavaa. Kiitoksia. Kiitti.